Hyvä training petaa. No niin, löytyy. Request. Noin. Kelaa mä voitin tänään vittuna puukkoja. Ready up. Ready up. Kapow. Näytääkö? Hei. Joo. Joo. Mut lisättiin puhelu, missä on PX-sarja. No ei mennä tohon, please. Ei mennä. Oro. Kasanen. Sait se. Sora, mitä vittuu? Morokulttuuri. Sora, No. tuut sä? Se meni. Kasanen on tehnyt sulle kyllä munkin. Mä sain. Mä sain sen. Turpa kiinni. Mitä? Onko se sun mikki ihan hiljaisella? Kovemmalle. Sitten kun Oka tulee, ne lisät se saatana. Mitä Se vittu on tuo jo Oka tässä. lähtee? Eti kuseelle. Lisää sitten kultatrokka takaisin. Ei se tuu enää. No, Ai että. mitä sä sanot sille? Siis ei kun mä lisään teitä, niin mä valtiin nauraa sit sen jälkeen se on sille, että ei vittu. Lisää se kohta uudestaan.